Heinäkuun 13. päivä lähdettiin liikkeelle. Ja seuraavat 6 päivää olisi tarkoitus olla sitten tenttamajoituksella ja nauttia heräilystä. Puhupa kieltä tässä, toimiiko tuo mikki? Terve. Haloo. Kuuluuko? Tässä syöntihommissa. Mitäs muuta kuin syöntihommissa? Mihin sinä oot eksinyt? Finnmarkin erämaa. Keskelle ei mitään. Kalaha. Perhokalaha. Yksi taimen ja yksi rauto. Paavo kävi ne nostamassa. Aamu tuimaa, silloin kun muut vielä nukkuu. Tuttuun tapaan. Lähtikö se purosta? Kuuli ääni, mitä nähdään. Kuuli ääni, mitä nähdään. Kamera saattaa tulla. Lähtikö se purosta? Norjalainen käki. Harjas. Mikä? Aina. Tarvitsetko sä haavi? Ei vaikka. On tässä vaan. Lähtikö raketti? Semmoinen. Sehän oli silti ihan Ois sekin melkein kotona ollut ihan. syömi. Aivan mahdoton. Mahdoton ruokailu. Sai vaan semmosen 3-5 senttisen taimen. Tässä päästettiin takaisin. Okei. Mäkin on tästä jo 200. Pinturi. Juu. Joo. Oli terävä tässä. Vaatii näköjään liikettä, ei ne ota tuohon paikallaan. Joo. Kyllä ne vaan nämä pikkusekin vääntää kovaa. Se ei syvää.
Eilen tosiaan 13 tuntia ajettiin autolla Pohjanmaalta tänne Pohjois-Norjaan ja vaellettiin tänne rinkkojen kanssa. Tarkoitus oli mennä 15, mutta rupesi sitten jalka painaa aika väkevästi ja näytti, että ei mitään hyviä leiripaikkoja siellä eessä päin on, niin sitten tultiin tähän yhden järven rannalle. Oletettiin, että olisi huono paikka, mutta tämähän piti todeta ihan hyväksi paikaksi, että täältä ruokakalat Paavo kävi heti aamutuimaan hakemassa, kun Heikin kaavella nukuttiin ja niistä syötiin sitten semmonen pienimuotoinen välipala ja kohta olisi tarkoitus pakata tosta teltat matkaa ja sitten edetä tuo loppu suunnilleen 6 kilometriä tonne jokivarteen. Täytyy kyllä sanoa, että ei ole koskaan näin hyvää pesupaikkaa löytynyt. Aivan mahtavaa. Jotenkin niin lämmitä vettäkin. Oi. Rappusetkin oli niinku valmiiksi tehty. Askelmat tunnettu tuonne. Tästä paikkaa on tuolla suunnilla. Eli Mäkäräinen. Oi, kulmi poikki. No niin. Nyt kerkeää vähän kamerallekin päivittää kuulumisia. Tosiaan meillä oli joki oli niinku meidän pääkohe tai päämäärä, mihin oli tarkoitus mennä. Ja siis käytiinkin siellä. Se oli melko vuolas ja karu paikka. Kartoissa näytti tosi hyvältä. Yhteensä joku muutama ihan pieni taimen, eikä ollut niinku merkkejä isommasta kalasta siinä. Niin päätettiin sitten tehdä semmonen muutos, että tullaan vähän taaksepäin tää meidän ennalta tehtyä reittiä ja tehdään päiväreissuja sitten eri järville. Ja se oli hyvä päätös kyllä, että Leirijärveksi päätyi tämmönen suhkot pieni, mutta todellakin niinku kalasa. Tää on oikea. Missä sitä ollaan oltu? Kalasa. Jotenkin ei nyt lähe. Ei nappaa perho. Vaikka mitä syöt. Onko se tämä kelin muutos vai onko miehessä vaipunut toivo niin alas? Sillä ei ole enää luottoa itsensä eikä perho. En tiedä. Haasteellista. Virvelimies taas täältä napata ruokata. Se oli taas muutama minuutti ja oli soppakalat, niin kuin se sanoi, että rupeaa vähän nälättää, että pitää lähteä järvelle. Joo. Onko täytöskalalientä? Tää on ollut vuoden mun rinkas. Vuoden? Niin. Oot hyvissä ajoin pakana. Mä oon hyvissä ajoin pakana. Pistä vaan puolikkaan tuo. Katsotaan. Ja nahat pois ja ja vetteen vaan ja keitit sillä. Oho. Kaikenlaista.
Mistä se on kiinni? Onko se suusta kiinni? Kato, se on jotenkin aivan... Miten se on kyseessä? Siksi se tuntuu niin paino. Kylykikala. Löi ohi. Häh? Löi varmaan ohi. No näköjään. Mä että miten tää tuntuu näin raskaan. Joo, se on aivan eri tuntoinen kyllä. Eiköhän me se syy. On vähän tiukat. Olisi 5. leiripäivä meneillään ja tosiaan palattiin tänne 9 kilometrin päähän autosta tähän samalle järvelle, missä oltiin ensimmäinen yö että olisi vähän kevyempi palata tuo paluumatka takas. Kalaa on tullut ja kelit on kohdellut jälleen kerran niin hyvin kuin mahdollista, että pisaraakaan ei vettä ole tullut. On ollut lämmintä, ehkä vähän turhankin lämmintä, mutta sitten on myös tuullut sopivasti, että ei ole ollut aivan mahdoton olla ja kala on tosiaan kyllä syönyt ja purru, että joka päivä ollaan saatu kalaa syödä ja monella eri muotoa sitä taas ollaan tehty. Kalakeittoa ja kraavitaimenta ja vähän pannulla ja pintaperhostamaan ollaan päästy onnistuneesti. Oli aivan mahtavaa toi torstai-ilta, että keli tyyni sen verran ja kalapintoja oli tosi ahneena ottama pintaperhoihin. Niin se oli ehkä kaikista makei hetki tällä reissulla.